Kohta lähtee kyrpä ilmaa, saatan! Trash-video antoi jo toimintansa lopettaneelle Tim Splattensteinille mahdollisuuden tehdä tehoste insertti uusimpaan elokuvaansa NATO Commando. Detaljien sopimisen jälkeen kuvasimme seuraavana päivänä. Tiesimme lopputuloksesta ja tehostemateriaalin loppukäytöstä hyvin vähän. Tehostetiimissä kuvauspaikalla oli mukana 4 ihmistä, mikä Team Splattestanen aiemmat osallistumismäärät mukaan lukien oli huikea suoritus. Toisaalta, ketäpä ei muovailuvaha tehostekyrvän täydellinen tuhoaminen kiinnostaisi. Ha ha ha!